Moikka ja tervetuloa Vubu TVn pariin. Tänään olisi jälleen tiedossa näitä pussien availuja. Ei muuta kuin tuumasta toimeen. Aloitetaanpa tästä ensimmäisestä pussista. No nyt näkyy kyllä joku tutun näköinen esine. Arvaatteko jo kuka on kyseessä? Hän on hahmo numero 8. Hän on roomalainen gladiaattori. Tämä gladiaattori onkin lukuisten taisteluiden veteraani. Sen lisäksi, että hänet tunnetaan roomalaisena gladiaattorina, on hänen lempinimensä Leijona. Lempinimi tulee siitä, että hän on lyömättömän vahva ja rohkea. Niin ja siitä, että hän mielellään aurinkoisina päivinä torkkuu varjossa. Hänestä vain typerä taistelee keskipäivän auringossa. Vaikka tämä roomalainen leijona onkin taistellut monia sotureita vastaan, on hän tunnettu siitä, että hän yleensä säästää heidän henkensä. Ja lisäksi jopa ystävystyy heidän kanssaan. Sangen erikoinen taistelija. Mutta mikä siinä? Tämä kaveri on jopa niin pätevä, että hän on avannut oman gladiaattorikoulun. Siellä hän voi kouluttaa näitä muita minihahmoja. Mitä hän heistä tulee? Sitäpä en osaa sanoa, mutta tämä hahmo on nykyään niin kuuluisa, että voi valita omat taistelunsa. Ja taistelusta puheen ollen, taistellaanpa me tämä seuraava pussi auki. Olisikohan täällä joku rauhallisempi tyyppi? Ei siltä vaikuta. Taisteluteemalla jatketaan. No nyt kun on hyvään alkuun päästy, tässä näette osat. Hän on hahmo numero 10. Ja ennen tuota kasausta, niin näytänpä vielä teille nämä kasausohjeet. Täältä kääntöpuolelta nimittäin löytyvät ne. No mutta, haluatte varmaan kuulla, kuka tämä hahmo sitten on. Hän on taistelukääpiö. Tämä hurja soturi on villisian klaanista. Tämän hahmon perhe tunnetaankin erinomaisista raudan taonta taidoistaan. Mukanaan hänellä on oma tekemänsä syöksyhammaskirves. Mutta varmasti vielä pelottavampi on tuo legendaarinen kärsänmurskaaja ja sotavasara. Vasaralla nimittäin on kyky litistää vihollinen kuin vihollinen, villisian voimalla. Tulee kylmät väreet. Olisikohan tästä muuten vastusta tolle roomalaiselle gladiaattorille? Saattaapa olla, sillä tämän kaverin selkään taputus on sellainen, joka vie jalat alta. Tämän kaverin olkapäässä voit huomata tuollaisen kuvan, tatuoinnin. Se on muistutuksena siitä, kun hän tapasi tuulta syöksevän merilohikäärmeen. Hän ei onnistunut silloin nitistämään merilohikäärmettä, mutta onnistui hän silti pakenemaan sitä. Pakenemistakin pidettiin suurena sankaritekona. Mutta yksi muisto hänelle jäi tatuoinnin lisäksi tästäkin kahakasta. Nimittäin se kohtaaminen loi hänelle tämän upean hiustyylin. Aikamoinen irokeesitukka vai mitä? Noin, nyt tämä hahmo alkaa olla valmis. Täytyypä sanoa, vaikka tämä on tämmönen pieni ja pippurinen, on hänessä silti ytyä kuin pienessä kylässä. Jos veisit tämän hahmon eteen 5 peikkoa ja kivijättiläisen, hän sanoisi sinulle, eikö sinulla muuta ole, joten paras varoa tätä kaveria. Elikkäs nyt tulivat hahmo numero 8 ja hahmo numero 10. Roomalainen gladiaattori ja taistelukääpiö. Ei muuta kuin nähdään seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas, moi moi!